Mä sain kauniin näköiset muffinsit just valmiiksi ja nyt mä ajattelin näyttää teille, miten tehdään kuorrutteet tähän pintaan ja koristellaan tosi söpösti keväisillä pastillin väreillä nämä söpöt muffinsit. Muffinsit voit hyvin tehdä joko itse tai ostaa vaikka kaupasta valmiita. Ei ole väliä, mutta tämä kuorrute kannattaa tehdä aina tietenkin itse, siitä tulee paras silloin. Huonelämpöistä voitamo oli kulhossa. Mä hetken aikaa vahdotin sitä. Nyt mä lisään sinne maustamatonta tuorejuustoa. Jatkan taas vahdottamista ja vatkaamista. Et kun tää on hyvä koostumukseltaan, niin lisätään tomusokeria sinne. Ja siellä tomusokerin joukossa on myös vähän vaniljasokeria. Jatketaan vahdottamista. Nyt on kuorrutepohja niin sanotusti valmiina. Mä jaan nyt tämän kolmeen erilaiseen kulhoon ja värjän sitten sekä vihreällä värillä että pinkillä värillä kaksi näistä. Ja kun ne on värjättynä, otetaan pursotin pussiin ja sitten ruvetaan pursottelemaan muffinsien päälle kauniita koristelmia. Jos on lapsia kotona, niin ehdottomasti otatte ne mukaan tähän koristelupuuhaan ja sitten vähän tommosia koristenompareille ja siihen pintaan. Ja todella kivan näköiset muffinsit on valmiina.